päätyi peleistä erittäin paljon maali odottamaa ottelua kohden. Suomi myöskin noista päätypeleistä, mutta ei niinkään suorista hyökkäyksistä. Näin näyttävät tilastot, joista vastaavat siis Lassi Alan ja Mitch Brown Elite Prospectsilta. Nyt lähtee Suomi hyvin tämän pitkän jälkeen ja niin antaa omilleen sitten aikaa vaihtaa. Erittäin hyvin purettu toi jenkkien tuommoinen pörräävä. Ja nyt pääsee siitä myöskin riistoon! Jekko on maalissa! Keskinen tökkii roskat sisään! Trey Augustin pelaa tilanteen huolimattomasti. Sen jälkeen, kun Yhdysvaltojen puolustajalle käy karmiva virhe ja näin alle kahden minuutin oiva Keskinen käy lyömässä sieltä karat sisään. Joo, ja eikä se ollut karmiva virhe. Me pakotettiin toi jenkit tuolla virheellä. Tuossa on erittäin hyvää taistelua kulmassa. Paine jatkuu siinä, mikä toikin virhe on. Riisto pelaamiseksi minä kutsun tuolta. Sam Rinzo siinä tuon. Pistän hänen piikkiinsä siitä huolimatta. Paineen alla sortuu virheisiin. Suomi on ollut koko turnauksen paras luomaan maali odottamaan näistä hyökkäysalueen riistoista. Ne erot ovat pieniä, mutta tässä Suomi on ollut hyvä ja on edelleen tässäkin tilanteessa. Ja elintärkeä, se on vähän liioittelu, mutta todella tärkeä avausmaali. Joo, ja tämä on niin kuin mä sanoin, niin USA nyt on sellaisen testin edessä, että nyt ei oikeasti junnujoukkojen vastu. Jos ja kun meidän äijät, leijona äijät, kyllä, pelaa sitä peliä, mitä ne on myös miesten kanssa tehnyt, niin USA on meidän kanssa pulassa. Männistö riistää ja ampuu. Trey Augustin hukkaa kiekon, hukkaa sen niin kuin tästä näette, siihen tolpan ja maaliviivan liepeille. Ja siitä käy oiva Keskinen puttaamassa sisään. Männistö ei ottanut taka-askeleita, se ei. Puolusti eteenpäin ja riisto. Ja näissä Suomi on ollut. On ollut yllättävän hyvä, kun näistä maaliodottamista puhuin. Samaan edelleen Alasen ja Mitch Brownin tilastoja nämäkin. Niissä on pieniä eroja. Are you listening?